Seppo Pappa Senkinen Papu Perse, miksi vaihdoit sukupuolta? Huonon keksin vuoksi. Sain karulla kuvan uhähmin ranskalaista huoraa. Sairaasta. Kannatan rankasti lapsen vanhemmisen helpottamista. Kuinka pyrit tähän? Tapan kaikki, jotka ei erota haarapääskyä Saksan hirveestä. Tahan. Sä oot aika ihme mies. Ei pidä paikkaansa. Pitää. Ei pidä. Pitää. Ei pidä paikkaansa. Turpa kiemmän.